Moi ja tervetuloa uuteen videoon. Mun nimi on Julia. Ja mä oon Anna. Ja meidän perhe on kasvanut nyt 2 uudella tulokkaalla. Kyllä, meidän kaksoset syntyi heinäkuun alussa ja he on nyt tuolla nukkumassa päiväunia, mutta mä luulen, että he kohta kyllä heräävät esittäytymään myös tällä videolla. Jep, ja tällä videolla me ajateltiin kertoa, että miten me oikein ollaan pärjätty 3 alle 2-vuotiaan kanssa. Kyllä. Oh no! Meidän kaksoset syntyi täysaikaisina heinäkuussa ja se tarkoitti sitä myös, että Villin päiväkoti oli 5 viikkoa tauolla. Joo. Heinäkuussa. Jep. Eli siitä hetkestä kun vauvat syntyi, niin sitten me oltiin kaikki yhdessä kotona se seuraavat 5 viikkoa. Ja me ajateltiin, että jos me tässä selvitään, niin me selvitään ihan mistä vaan. Ja näin se menee. Ja meni. Joo, siitä kyllä hyvin selvittiin. Juhu! Kukku! No täältähän meidän vauvat heräskin aivan heti. Eli täällä meillä on poika, Osku. Ja täällä meillä on Lili, eli meidän tyttö. Mutta haluatko kertoa vähän siitä niinku synnytyksestä ihan ylipäätään? Tai että voidaan tehdä kyllä semmoinen synnytyskertomusvideo erikseen, mutta jos sä niinku parilla sanalla sanot siitä jotain lyhyesti. Jes, eli kaksoset syntyy täysaikaisina suunnitellulla sektiolla, naisten klinikalla. Meillä oli mennyt koko raskaus kolmisteen tosi hyvin, tai sinäkin siinä mukana. Mutta oli hyvät painoarviot molemmista, että olisi reilu 3 kilosia. Todellisuudessa Osku oli 3,2 ja Lili oli 2,5 kiloa, vähän reilu. Ja ei meidän tarvinnut sit olla sairaalassa, kun 2 yötä oltiin. Joo. Ja sitten me päästiin jo vauvojen kanssa kotiin ja aloittamaan sitten uusi arki, mikä oli tosi ihana juttu. Ja kaikki meni silleen niin kuin tosi hyvin. Joo. Ei ollut mitään oikeastaan. Joo, just silleen kun toivottiinkin, että menisi. Joo. No, me kuitenkin stressattiin sitä aika paljon, että meillä on se meidän super vilkas, riehakas touhutaapero kotona. Niin oltiin pyydetty etukäteen paljon lisäapua. Ja meillä olikin täällä varmaan niinku ekaksi kuukaudeksi silleen, että oli aina joku sukulainen valmiina auttamaan. Tai sitten Annan puolelta suku oli täällä niinku sitten yötä Turusta. Ja sehän olikin tosi hyvä juttu just niinku, no saatiin apua niinku jossain kodinhoidollisissa jutuissa tai sitten niinku ton esikoisen leikittämisessä, mutta silleen aika tosi paljon helpommin me päästiin kyllä koko perhekin lähtemään just vaikka puistoon. Me pystyttiin hyvin ottaa vauvat puistoon, kun esikoinen meni sinne leikkimään, eikä meidän tarvinnut oikeastaan hirveästi niinku muokata sitä tai meidän arkeen. Vauvat jotenkin vaan sulautui aika hyvin sinne arkeen mukaan, niin meni kyllä se loma-aika siitä niin kuin tosi smoothisti. Toisaalta siihen varmasti vaikuttaa se, että meillä oli kyllä, niin kuin, jos ei tässä koko aika apua, niin tiedossa ainakin se, että apua on saatavilla. Et kun meiltä neuvolasta kysyttiin, että mennäänkö lapsen tahtisesti, niin Anna siinä kyllä aika jämptisesti vastasi, että ei, meillä mennään aikuisen tahtisesti. Tässä on nyt niin monta näitä lapsia, niin kaikkien yksilölliseen tahtiin on vähän vaikeampi solahtaa. Niin että tällaisiin niin esikoisen päivärytmissä yritti pysyä. Joo. Näin, niin se on kyllä helpottanut arkea tosi paljon. Joo, ja niin kuin sanoit, niin alkuun se sukulaisten apu oli tosi ihanaa ja tervetullutta. Se, että vaikka sun äiti oli täällä reilu viikon tekemässä ruokaa ja pesemässä pyykkiä ja vei Viliä puistoon. Mut niin. sitten... Ja sitten meillä on myös toi koira, niin sit se oli kiva saada niinku sellaista apua niinku koiran hoidossakin. Joo, mutta sitten musta tuntuu, että meillä molemmilla tuli vähän tarve ottaa niinku ohjat takas omiin käsiin. Ehkä senkin takia, että mun palautuminen siitä sektiosta. Se meni niin kivasti, että me haluttiin jotenkin ehkä testatakin, miten me pärjätään iteksemme. Niin sit meidän piti vähän... heittää ulos! Joo, kauniisti sanottuna tämä. Tai me todettiin, että sitten ehkä... Tai kun meidän arki sujuu niin hyvin niin kuin pelkästään niin kuin meidän perheenä ja sitten ehkä jos se apu koko aika vaihtuu, niin siitä tuli helposti sellaista toiminnan ohjaamista. Niin sitten... Joo, että ehkä siihen meni enemmän energiaa, niin. Että antoi niinku neuvoa, että mihin mikäkin tavara kuuluu ja mitä millekin voi tehdä, niin se alkoi olla silleen, että no hei, ehkä me pärjätään tässä. Niin, alkoi tulee, että turha tässä on niinku väkisin niinku pyytää apua, kun tosi hyvin menee niinku pelkästään meidän perheen kesken. Just näin. Tai semmoinen vauva-arjen ja vauvavuoden yksi varmaan semmoinen puhutuin juttu on niin unet. Niin se on ollut meillä
molemmille kanssa tosi tärkeää, että saadaan nukkua tarpeeksi ja siihen meillä on ollut jämpti yösysteemi. Haluatko avata, miten se on mennyt? Joo, tämä on nyt ollut niinku tosi hyvä juttu, että me ollaan nyt kaksoisten kanssa jaettu näitä öitä. Me ollaan jaettu yö niinku 2 osaan, eli oikeastaan toisen semmoinen vauvavuoro, toinen on vauvojen kanssa noin jostain 9–2 ja toinen on vauvojen kanssa noin 2–6. Ja nämä kellonajat on silleen, kun meidän esikoinen menee nukkumaan siinä joskus 8, niin sitten kun esikoinen menee nukkumaan, niin sitten toinen saa mennä nukkuu. Ja sitten kun esikoinen herää, niin toinen sitten herää niin kuin hänen kanssa. Niin se on auttanut ihan sikana, että tietää ainakin, että saa sen niin kuin osan yöstä nukuttua semmoisen pitkän 4–5 tunnin unipätkä, niin se on ollut kyllä ihan superhyvä. Eikä ole tarvinnut niin kuin tässä näiden vauva-aikana tuntea yhtään niin kuin, vaikka väsymystä. Joo, se on ollut ihan superhyvä. Just se nimenomaan, että saa sen yhden pitkän unipätkän, niin se on kyllä ollut ihan super. Jep, se on ollut kyllä tosi hyvä juttu. Ja musta tuntuu, että mulla niinku Vilin kanssa silloin, kun mä imetin Viliä ja sitten mulla oli vähän ongelmana se, että mulla tuli niinku ylituotantoa maitoa, niin me ei voitu siis jakaa näitä öitä tälleen näin, kun mun oli joka tapauksessa pakko niinku noin tunnin välein herätä sit pumppaamaan. Ei siinä ollut niinku mitään järkeä olisi ollut. Niin siitä tuli vähän semmonen joku unitrauma ehkä. Jännitti tosi paljon, että miten saa niinku nukuttua näitten, just nyt kun varsinkin syntyi kaksoset, niin näitten kanssa. Ja sit siitä on jäänyt semmonen, että niinku sillä sekunnilla kun lapsi menee nukkumaan, niin mä menen nukkumaan kanssa, sitten tuhlaa minuuttiakaan omaa uniaikaa. Joo, mutta se on selkeästi jäänyt sieltä Vilin vauva-ajasta semmonen väsymyksen pelko jotenkin, mutta se on ollut ihanaa, että se ei ole nyt toteutunut tässä sitten näiden vauvojen kanssa. Joo. Niin tosiaan Vilin kanssa mä pidin oikeastaan kaikki vanhempainvapaat, mutta nyt mä en oo sit pitänyt vanhempainvapaita ollenkaan tässä näin. Niin miltä susta on nyt sit tuntunut, kun ollaan vaihdettu niinku osia? Musta tuntuu, että ehkä meidän molempien yllätykseksi mä oon siis rakastanut olla kotona. Musta on ollut ihan super ihanaa. Mä olin tosi varautunut siihen, että mulla tulisi ehkä semmonen joku baby blues tai joku vähän semmonen. Lyhyesti niin oon nauttinut tosi paljon kotona olemisesta. Ja toki siihen vaikuttaa se, että Anna on aloittanut nyt yrittäjänä hommat tässä alkuvuodesta, niin ei tee täyttä työviikkoa. Kyllä. Että kyllä mä niinku suurimman osan viikosta on silti täällä niinku teidän kanssa. Mut musta on kans aivan ihanaa ollut, että on ollut työjuttuja nyt, kun on kuitenkin oli niin kauan kuitenkin Vilin kanssa sitten kotona ja pois työelämästä. Joo. Mä oon tosi iloinen, että nyt vaihdettiin osia näin. No onko joku ollut rankempaa, mikä on ollut haasteellisempaa, mitä me ajateltiin? Musta tuntuu, että me ainakin niinku oletettiin, että arki tulisi olemaan niinku tosi paljon haasteellisempaa, mitä se on nyt niinku ollut. Tai ehkä jotenkin odottiin, että tulee semmoinen niinku niinku ensimmäinen lapsi nyt niinku toista kertaa. Koska meillä on jo se yksi lapsi ja meillä on jo yksi kokemus ja me ollaan tultu jo niinku lapsiperhe. Niinku nykyiset lapset on syntynyt niinku lapsiperheeseen. Kun sit esikoinen syntyi, niin kaikki muuttui. Ja sitten oli vielä niinku korona-aika just alkanut ja kaikkea muut siinä. Niin se oli, nyt tässä on kaikki mennyt niinku tosi hyvin omalla painollaan, niin se on ollut kyllä yllättänyt todellakin positiivisesti. Siis todella positiivisesti. Kaikkien pitäisi saada niinku tai eikö sitä sanotakin, että kaikkien pitäisi saada niinku toinen lapsi. Ja nyt meidän tilanteessa toiset lapset siinä ekalla kerralla. Kun ei ole ollut oikein mitään sellaista stressiä tai huolta tai mitään semmoista. Ehkä semmoinen yksi negatiivinen asia on ollut just se, että tosiaan kun esikoinen oli sen 5 viikkoa meidän kanssa täysin kotona, kun vauvat syntyi, mutta sitten hän meni päiväkotiin ja siitä pari ekaa kuukautta menikin niinku tosi hienosti, mutta sitten sieltä on alkanut tulee näitä jotain flunssia. Joo. niin sieltä se on ikävää, kun sitten ne tietenkin tarttuu näille vauvoille ja niin, onneksi näin nyt mitään ihan vastasyntyneitä ei oo, mutta eihän se nyt tietenkään kivaa oo, että vauva tulee kipeäksi. Joo. Ja jotenkin sit, että onko se ollut niinku rankempaa vai helpompaa, mitä ajattelin, niin musta on ainakin ollut niinku ihan sikana kivempaa. Mä en ole yhtään niinku olettanut, että tästä niinku nauttii niinku oikeesti niin paljon. Ja varmaan just toi, mitä sä sanoit, niin nämä kaksoset tuli tähän meidän lapsiperhearkeen jo mukaan. Ja se on mennyt tosi smoothisti. Eli ehkä semmoiset haasteet on ollut sit nämä vauvojen iltakiukut, jotka
mä sanoin, että nämä on ollut pari viikkoa, mutta Anna muisti korjata, että ne on ollut siis pari kuukautta. Ja 3 kuukautta! Jep, ja se on ollut siis sitä, että mikä on ollut ikävää meille, että silloin kun isoveli haetaan päiväkodista, niin vauvoilla alkaa se iltaitku. Että sitten Vili joutuu olemaan kotona sen aikaa, kun vauvat itkee. Mutta se on nyt onneksi niin kuin menossa pois. Joo, tässä 3,5 kuukauden iässä se niin helpotti siis ihan niin sormien napsauttamalla. Siis se on ihan jotenkin uskomatonta, että miten se niin helpotti niin ihan yhtäkkiä. Sen jälkeen meillä on kyllä ollut niin ikävästi kaikkea nuhaa ja tämmöistä vauvoilla, niin ei pistää ihan rauhallisesta ajasta olla kuitenkaan päästy nauttimaan vielä. Ja aika harvassa on kuitenkin ollut ne hetket, kun kaikki 3 lasta huutaa ja on kaos päälle. Että siitä on päästy kyllä kans aika hyvin saatu omat rutiinit sen ympärille. Mutta nyt kun sekin helpottaa, niin nyt on ihan silleen, että Joo. Kyllähän me ollaan oltu aika lomalla näiden vauvojen kanssa. Ollaan. Siis musta tuntuu, että niin kaikissa näissä terveydenhuollon tapaamisissa kaikki on silleen, että wow ja kaksoset ja wow. Niin tää on kysynyt vaikka, että miten me jaksetaan, ne ollaan silleen, että me ollaan lomalla, kun se Taapero on siellä, vaikka päiväkodissa, niin se on loma. Niin, ehkä sit se, että se mikä siinä arjessa kuormittaa on kuitenkin sit ne semmoset Taaperon haasteet, semmonen 2 vuoden uhma ja tämmöset, jotka on meille paljon uudempia asioita, kuin sit nää vauvat, kun se on niin muistis vielä, mitä näiden vauvojen kanssa oltiinkaan. Niin, ja sit niinku Taaperon kanssa, no niin kuin sä sanoit, niin me kohdataan haasteet just ensimmäistä kertaa, mutta kun tää vauva-aika me ollaan eletty jo, toki tässäkin voisi tulla kaikkia uusia juttuja, mutta meillä on tossa mennyt. Ei tässä ole ollut mitään. Joo, ei sitä jotain niin itteensä silleen, kun vauva itkee tai jotain muuta, vaan se niin osaa vetää syvää henkeä ja se toimii ja kokeillaan ja katsoo ja ehkä paremmin osaa sit tulkitakin sitä, että mikä on sellaista normaalia pientä kitinää ja mikä on sitten hätä ja milloin niinku tekee jotain. Esimerkiksi muistan silloin, kun esikoinen niin pikkuvauvana, jos hän vaikka itki tosi paljon, niin alkoi itteensä itkettämään. Ei itketä nyt. Joo. Niin. No, joo, mutta meillä menee siis kaiken kaikkiaan tosi hyvin nyt kun miettii mitä me eletään ja jos niinku, olisi 5 vuotta sitten kummaltakaan meistä kysynyt, että missä näet itse 5 vuoden päästä, musta tuntuu, että ei olisi osattukaan unelmoida tästä tilanteesta, missä me ollaan, niin kyllä tää on ihan parasta, mitä meillä on tapahtunut ja ollaan kyllä niin kiitollisia ja onnellisia meidän perheestä. Kyllä. Meidän vauvat nauraskelee tosta kauheasti, jos katon tonne, niin mä katon niitä vauvoja. Joo, no mut hei, eiköhän tää video ollut tässä. Seuraa meitä Instagramissa @perhekoivu ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moikka!